Ciao, meikäläinen ja Tsia. Tervetuloa uuden Hunger Games-videon pariin. Pelaillaan tosiaan Mindplexissä vähän Hunger Gamesia yksin. Mappina toimii Fallout, Kitillä, Barbarian. Ja meikäläisellä on tosiaan uusi kone, joten kaikki varmasti voi nähdä. Eli ei pätki enää, eikä lakaa enää, eikä ole mitenkään huono. Mutta hyvältä näyttää. Ja hyvältä näyttää. Joten tosiaan, toivottavasti tykkäätte tästä meikäläisen uudesta koneesta. Makso aika hullut 6,5 euroa. Tosiaan tämä pakettikone, joten se onkin vähän kalliimpi. Ja pahoittelen sitä, että ostin pakettikoneen. Mutta sitten taas toisaalta se oli aika vörtti omasta mielestä, koska 6,5 euroa tämmöisestä koneesta, missä on niinku 4,5 fps kuvaa OBS-videoilla ja 60 fps, ja mä voisin kuvata varmaan shadereillä 120 fps videota, ja tää kone olisi silti sille ok. Tee mitä teet, mua ei kiinnosta tyylillä tämä. Mut siis shadereillä niin kuvatessa 120 fps plus, elikkä tuota sitä niinku alemmas ei kahdesti mene, jos se nyt pitää 32 render distancea käytä, mutta ihan hyvin tää pyörittää jollain 10 render distancella shadereillä servereilläkin. Ja siis mulla on kaikki grafiksit fansyllä ja kaikkea tämmöstä, niin tää on ihan suht hyvä kone. Elikkä tosiaan speksit on GTX 1050 Ti, ja rossu on niinkin huono kuin i3-7100. Ja mulla oli siis tosi kauan, mä oikeesti varmaan niinku päivän melkein, mulla on ollut tää kone jotain parikymmentä tuntia, mutta niinku melkein meni kokonainen päivä siihen, että mä sain niinku näytön resoluution oikeeks. Siis siinä kesti ihan jäätävän kauan, että mä sain sen säädettyä, koska siis mä inhoon tätä Windows 10, siis mä en tiedä miksi, mutta se ei oo oikein koskaan ollut mun juttu. Ja tää on nyt ensimmäinen kone, missä mulla se on. Ja kaduttaa, että sen hankin, mutta se on vähän valitettavaa, kun en muitakaan saa. Onks mä se Blade Vortexil just? En tiedä, ehkä me lähdetään pois täältä, että me ettei cleanata. Niin kuin me tehdään kaikille muille. Mut joo, siis mä oon niin innoissani tästä. Se 500 fps. Ja älkää huoliko, mä en ostanut tätä pelkästään Minecraftia varten, mä oon kyllä kuvaamassa muitakin videoita sitten kun sen aika koittaa, mutta se ei ole välttämättä heti. Mulla on tosiaan vähän rahat lopussa, niin pitää ehkä säästää vähän rahaa uusiin peleihin, joka elää YMS. Niin tota, ei nyt ehkä ihan heti kaikkia GTA tai muuta osata. Taas toisaalta, niin mä kelasin, että mä voisin tehdä joku GTA Playthrough, vaikka se on aika vanha peli, mutta mä haluisin itse ladata sen koneelle, ja miksi mä en sitä, niin kuin, miksi mä en sitä videota tekisi. Tää tosiaan pyörittää GTA-takin jotain 100 fps normaalla asetuksilla. Elikkä siis mä sanoin sit paljon aikavörtti. Tänään on tosiaan Black Friday. Elikkä toivottavasti tekin löydätte jotain hyviä koneita, mitä haluatte ostaa. Ja jos löydätte, niin hetkään jotain, mitä mä haluan nähdä. Ohoho, mitä rektausta! Mitä rektausta! Siis ihan jäätävät kompot. Kohta tulee vähän häks. Ei se leftos vaan, harmi. Mä olisin halunnut, että joku häkku seittää mun uudella koneella. Ja mulla on pieni ongelma, koska siis mun kuulokkeet pitää semmoista vammasta ääntä. Ja se häiritsee mua. Ne pitää semmoista kun on iminä ihan koko ajan, se ei niinku loppu millään. Niin hyvin häiritsevä. Tää on suomalainen. Ouch, se vähän sattui. Mä otin siltä vähän tämän. Mä otin hyvät housut siltä.
Se ei ees välttämättä, se ei sano myöskin eikä. Nyt, nyt itsestä. Ja supli tulee ja 300 taas. Easy. Tää kone vähän rektaa mun vanhaa konetta. Ootan mitä kautta mä tuli, että mä sain se. Missä oli se enchanting table? En muista. Oots, en mä tiedä missä on. Se kattelaa aina jäljellä. Rekt, nyt mennään. Let's do this. Oi vitsi se bovaa. Mä en näe tätä tyyppiä kunnolla. Niin kaukana. Tää on liian sulava tää peli. Oh my god, mä oon huono bovilla. 30 FPS on se juttu. Ei 500. Oh my god. Tää on ihan pirun vaikeeta bovaa. Mä oon ihan surkee bova. Okei, no niin. Tää on vähän fightattava nyt. Nyt vertaa sen rajoihin. Nyt mennään. Ei, nyt ei mennä. 5 sekunnin päästä voidaan mennä. Okei, vuopataan kerran. Ei hausunut. Okei. Nyt voidaan mennä taas. Älä osu. Okei, tiesama. Nyt hirveet kuumotukset. Yes, GG. Rekt. Kiitti kun katsoit tätä videoa. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäsit. Tilatkaa kanavis, ette sitä vielä tehnyt. Me nähdään tosiaan seuraavassa videossa. Joten se olisi siihen asti. Ciao.